Moro! Se on Bileen, niin moro! Me ollaan nyt hei meidän hottis kämpäs ja nyt olisi aika näyttää teille vähän, missä me ollaan, missä me asutaan. Eli tosiaan, tässä on meikäläisen Juhan kutuhuone. Ei me kuruta keskenään, mutta tuossa on Juhan sänky, tuossa on meikän sänky. Se on nättistä, se on pedattu niin hienosti. Mä en ole nukkunut kertaakaan siellä. Mä oon nukkunut panohuoneessa. Mä näytän sen teille kohta. Täältä sieltä mahtavaa. Täällä on yläkerran vessa. Eli katsotaan noin. Täällä on Amanda. Amanda, isot pissit. Siis ajattele, että Dani sai eilen tietää, että mulla on sillä kun mä sanoin, ja Ville kans. En mä tiedä, että on Hilari. Mä olen tämän oikein. No siis, eikö nää ole hyvän kokoiset, jos äiti ei sitten hippaa, että ne on sillä ne olis voinut olla vähän isommat. Niin, jos siis Dani oli silleen, miksi sä otit noin pienet? Niin, olis voinut. Okei, okay, mutta tosiaan tää ei äijä vessa. Täällä on. Suihkut. Tuolla on sauna. Ainoa paikka, missä ei ole kameroita, joten siellä tapahtuu. You know? Sitä jatkaa matkaa. Täällä on kumaajia, selkeästi promopäivä. Perse. Hyvä semmoinen. Okei, tässä on meidän keittiö. Kuten totuttu tapaa. Vitusti ihmisiä, niin kuin meidän bileissä. Paljon viinaa, tässä on meidän jääkaappi. Se näyttää täältä. Ei me mitään syödä, me juodaan. Koska me ollaan partianimainen. Se on viinakaappi, joka on jostain vitun syystä lukossa. Ei mitä ajuu. Tossa meidän polkkari, avokeittiö, joka on tosi hyvä setti. Eli ensin mennään juomaan, sitten mennään olkkariin sammua, joku paneen. Telkkari, missä katsotaan kaikki leffat, Netflix and chill. Sitten on panohuone. Se, mistä kaikki puhuu paljon. Täällä on leikkikalue. Jos kaipaa seksielämää vittu piristettä, niin on puista dildoa. Liukkariin. Kauhean se kortsui. Koska tää on. Harrastaa paljon seksiä. Sitten jos tytö tulee ylsää ja me pannetaan muit muihin, niin niillä on dildoa. Onks Dani pannu jo tän illan aikana? Tai tämän 3-4 päivän aikana, mitä täällä on oltu? En usko, usko pois, en oo pannu räällä. Mä oon nukkunut. Mä oon väsynyt. Mun pieni koira meitä on pitänyt mun palvella niin paljon, että ei oo pystynyt nukkumaan. Joku palvella panin vielä. Mut oli se pannu huone. Lähdään backin. Siellä tsekkaa alakäppi, siellä on muijien kämpöä. Tuotanta ei uskaltanut laittaa meitä samaa mestaa. Jos me oltais oltu näitten tyttöjen kanssa samassa paikassa, niin eihän sit ois tullu mitä. Olis tästäkin killistä tytöstä tullut nopeasti paha tyttö. Sitten on tosiaan mennä alakertaan. Tuolla on ulko-ovi. Tos me heitetään muille tänne helvettiin. Naisten kämppä, kuten huomaatte, söpöistä lakanoista. Tinkit, Amandan peti, Julia, Aada. Ne kutuu tossa keskenään. Täällä on tyttöjen suihku. Kuten huomaatte, täällä on vain yksi suihku. Tarkoittaa sitä, että täällä harrastetaan ne kaikki yksi singlesessa. Tässä on tyttöjen meikit. On paljon meikkejä! Se on vaan helvetin. Ei äsken näitä rumaa. Iso peili. Eli jos nyt pitää hirveän tarkasti zoomaa finniä, niin tilaa. Ei siitä, tässä on meidän hottiskämppä, tässä on ulko-ovi. Nyt pääsee helvetti, jos haluaa. Ja tuolla on meidän viinavarasto ja toinen vessa. Aika lame. Täällä on hottiskämppä. Täällä on bileet, teidän tulemasta. Jos saatte mongittua jostain osoitteen, meistä teille kerrotaan. Ha!